Tästä lähetti Ahventie 7. Tämä mänty varmaan tässä ollut pitkä aika. Tästä aina mentiin tänne pelaa 4 maalia. Lapsuusmaisemia. Vitikoitunut on. Karjasilta alasiirtolla Onnikka kävi tässä aina kääntymässä, vaikka se tulikin kyllä Pyykösterven, mutta se oli Karjasilta alasiirto. Tässä ei ollut kinttupolku tai kärrypolku, mikä se nyt oli. Lapsuuden leikkipaikkoja. Tuonne sitä mentiin. Sotasta sun muuta. Mielenkiintoista. Sehän se on se paikka, missä me seikkailtiin. On se siellä äsken? Tuonne menee polku. Käympä kattoo sieltä. Melekosta risukkua. Epettiinpä jäskö. Menepä. Tässä tämä on huomattavissa tämä muodostelma. Tämä tuntui silloin paljon isommalta tämä rinne. Mene Osmo ja Pertti meidät Veijon kanssa tuo ja antavat meille sitten tuomarin pillit tuolla. Tuolla me seikkailtiin. Tämä ei ollut tämmöistä ryteikkyä silloin. Tässä juostiin estas. Artturilaiset hyökkäävät ja meidän pitää sitten näyttää mukaan, että meitä on enempi sitä porukkaa. No me teimme työtä käskettyä ja juoksemme estas pitkin tätä rinteen taustaa, tämä, mikä tässä on tämmöinen alava kohta, mistä ei näy tuonne kauemmaksi, tuonne noin. Ne tulee kohta, olkaa varova. Puhallettiin pilliä ja vaihdettiin paikkaa. Emme uskota, että tuo rinteen taakse kattoo oikein, että siellä mitään ollut. Tämä oli silloin semmoista kosteikkoa. Saksalaiset oli ampunut sinne granaatinheittimillä ja muilla aseilla. Harjoitusammuntoja sota-aikana. Tästä kun päästään rinteen päälle, niin tämä on tämmöistä vitikkoa. Sillä tuonne komiaa kangasmettään. Tuolla me juosti estas. Tämmösiä pyörätitä täällä ei ollut ennen. Näkyy Paularin koulu. Nykyinen välivainio, entinen alasiirtola Artturi. Siellä oli semmonen punainen talo, missä oli kuulemma mauserimies, jolla oli verikoira. Ja me mentiin tää kytikselle. Sitten pojataan, nyt se tulee ja sillä on niinku koira kiinni tällä lailla, nyt mulla on jaska kiinni tässä vyössä. Ja sit se lähti meidän perään. Me juostiin kauhia kyytiä tuonne Pyykösterviä kohti. Arva pelottiko. Tää oli se jännä. Tuossa taustalla on saksalaisten korsuja ja kaivantoja, mitä silloin toisen maailmansodan aikana kaivanneet. Täällä niitä sakemanneja oli.
meidän aseveljiä. Täällä ne harjoitteli. Niitä on täällä aika paljon. Tuolla on seuraava. Ja täällä on yksi isompi. Sitten täällä on poteroita. Täällä niitä on jo. Tänne on haarattu myös saksalaisten muuleja, jotka eivät kestäneet näissä ilmasto-olosuhteissa, sekä hevosia. Niin, ne kävivät täällä harjoittelemassa saksalaiset. Tuossa Alppilassa oli niillä varuskunta. Täällä sitä on tullut seikkailtu pikkupoikana 50 vuotta sitten. Nyt tuolla pauhaa Pohjantie takana. Sodan jälkeen myös suomalaiset käyttivät tätä aluetta sotilaskoulutuksessa. Niin, ja tämähän oli jossakin vaiheessa Odessan puistokin, kun tähän ystävyyden puu istutettiin. Se oli jossakin näillä main. Mutta sehän sitten vandaalit kävivät tuhuamassa sen puu. Ei varmaan kauan ollut. Sittenhän me käytiin serkkujen kanssa ja velipojan kanssa siellä rataa varresta hakemassa rikkiä, mikä meni tuonne Kemiralle. Semmoisia keltaisia könttejä, plönttejä, mitä oli puonut vaan junanvaunusta. Sitten niitä mukaan poltettiin jossakin kivien päällä, sieltä tuli sitten semmoiset keltaiset savut. Se oli jännä. Nyt tämä on tämmöstä, olisiko se typpi, silloinen typpi, nykyinen Kemira, niin lannoitepäästöt vaikuttanut siihen, että tämä on muuttunut tämmöiseksi aluskasvillisuus, tämmöiseksi vitikoksi, mitä se silloin ei ollut. Tämä oli komia kangasmettä ja ei muuta kuin marjan varpoja oli tuolla aluskasvillisuudessa. Mikähän tämä on tämä tässä tämä metallimotiikka tässä kivessä. Tästä me juostiin sitten karkuun sitä Mauserin miestä ja pojat sanoi, että hyppikää kiviä myöten. Tässä oli semmoinen kivinen tie, missä oli kiviä, että se koira ei vainua. Kivillä mennään sitten, mentiin tuonne tien varteen, kärrypolun varteen semmoiseen vitikko tai mitä semmoista heinää siellä oli, että se ei vainua sitä. Ja sitten meidän piti pitää veijon kanssa päät allalla, ettei niin ei näe eikä haista tuota. Sitten sitä nyt se juoksi ohi. En uskaltanut nostaa päätä. Ei sitä mennyt mitään. Mukavaa oli. Hyvin aika kuluu. Ei siinä tarvittu mitään tietokoneita eikä kalliita leikkoja. Mielikuvitossa se on köyhän ainut huvitossa, se oli kyllä mukavaa. Ja nythän tässä on tämmönen näin. Tästä meni ennen tie ja se oli se taso yli käytävä ja tuosta sitten se meni se rata typeille, nykyiselle Kemiralle ja siitä me käytiin sitten hakemassa niitä tuosta vallin takana on se. Vallin takana on se rata. Sieltä me käytiin sitten hakemassa niitä, sitä rikkiä. Tuohon on vanha rakennus tuossa. Tuossa oli vielä joku vuosi sitten semmonen muuri, missä oli ampumarata niissä piemanteilla. Paikkaa kutsuttiin Pikku-Berliiniksi. Tämä oli täynnä saksalaisten parakkeja. Nyt meni ostu ja purettu pois. Kaikki muu.
Paitsi tämä. Saksalaisten rakentaja. Sota-aikana tämä oli saksalaisten upseerikerho. Alppimaja, Alppilas, Oulussa. Tätäpä en ole tältäpä en kattonut, että minkä näköinen tämä on. Tämä on ollut paloasemana, en tiedä onko ennen. Kun sodan lopussa saksalaiset karkoitettiin Suomesta, alue jäi tyhjilleen. Sodan jälkeen alueella oli suomalainen varuskunta, joka siirtyi sitten Hiukkavaaraan sen valmistuttua. Nimitys johtui Dietlin vuoristodivisioonien alppijääkäreksi kutsutuista joukoista. Tämä on jäljellä sodan ajan saksalaisista.